Joo, tunnin verran tässä 20, ei nyt on jo 30. päivä 3. sunnuntai, niin ton verran tosta on mennyt kiviaidalta asiakkaan lukuun parityöskentelynä. Syötetty joulukuusesta alkaen ja omenapuun oksistoa. Ja tämähän on semmonen, ettei tää oikein teollisuuskäyttöön on, mutta kun ei ole traktoria, jolla saisi tommosen 10 000, 20 000 euro hakkurin, niin tää käy tämmöiseen taloyhtiötilauskantaan, että vaihtoehtoja sitten viedä kaatopaikalle. Et se on sitten makuasia, kun viet kaatopaikalle, niin joudut ostamaan mursketta, jos haluat täydentää istutuksia hyvällä murskeella, niin tässä ei tarvitse erikseen ostaa säkkejä, kun maksat tämän kun silputaan tilauksesta. Ja sitten vaan levitellään murskeet teidän pioneille, pensasaidoille tai marjapensaille. Ollaan yhteyksissä. Pihatupuutarhuri Tampere-Pirkanmaa tilattavissa käteisellä edetään talonmiespalvelu@gmail.com ja haisee helvetin hyvälle tämmönen kuusen ja tuijan ja omenapuun sekoitus. Käy hyvin joka paikka.